Pirkko, tee sä video, sä oot hyvä editoimaan, sä oot pro editor. Joo, mä teen. Sä haluut vaan mennä guunaamaan sinne. Kuupi 2. Laittaa vaikka Stone Pikachu, jos sä kävelet tänne Paavon paratiisiin. Joo. Paavon privaateaiseen. Shovel. Ethan shovel. Vitun mä teen Private Islandia ikkunasta kattaa ulos, niin siellä näkee Verkkolandia. This is the United States of Herkkolandia. United Kingdom of Herkkolandia. Viime vuonna pelattiin deserttiä ja sitten Edvi sanoi sen pikkuvenille, että Mitä sieniä sä oot syönyt oikeesti? Mitä sieniä sä oot syönyt? Voiko aika mennä nukkumaan pataatiin? Ei vaan paittu. Oikeesti, mä nauroin niin kovaa, että mä nyt oksenut suomalla. Erkka äsken sai joku naurukohtauksen, se nauru on puoli tuntia putkeen vaan. Ei se kunnolla henkeä. Supposed to be good boy. Oh man, you kill me. Blowing up places like Al-Qaeda. Miksi sulla on itse tuhoisia ajatuksia? Vittu yksi sändi putos tonne veteen ja mä en saa sitä tuolta pohjasta ilman, että se hukkuu tonne. Olisiko sun niinku pitänyt ajatella niinku niitä basic juttuja, mitä niinku yleensäkin kannattaa? No. I don't know how this goes. Topi. Tulle, sä et tässä on nähnyt Herkkolandia vielä. Ajaa, ja sä et tiedä mitä mä oon täällä rakentamassa. Absolute peikkeä. Kuunnelkaa tää Se räjähti juttu tuohon mun näppäimistölle. Ja me kuultiin Edwin, se räjähti sun näppäimistölle. Mitä sä teet? Private Islandia. Et sä teekään mitä sä äsken teet. Vittu Erkko. Olis tullu hakee ne saatanan kikkeet, mitä mä olin kiveä veijaamassa sulle. Älä ihmettele miksi mulla ei housuja. Me ollaan täällä Euroopassa vielä. Yhdysvalloissa tai Herkon yhdistyneissä brittiin. Ei! Se käy päälle. Mä en tiedä haluuko mä nähdä sitä. Ai, mutta no et haluu nähdä sitä. Joo, mä oon laittanut zombeja sillä aikaa, kun mä oon Batman. Kuole idea. Ui vittu äijät. I got a very romantic rose for you, you take it. Jos mä näin joku natsimerkin täällä kohta, niin mä hakkaan. Sinne joo, just näin. Ei mihin! Se... Äläkä tuu sit tonne oikeelle siellä. Toi on ihan symmetri, se ei oo symmetrinen, se on vino. No mennään korjaa se sit. Se on vähän vielä Ei, et sä oo tehnyt omaa maata tänne niin, et sä voit tehdä kirjoittaa siihen. Niin, sulla pitää olla oma maa tai saari tai joku tämmö. No niin. Lasketaanko tää? Ei. Sun pitää tehdä töitä sen vuoksi. Sori, anteeksi. Mä oon niin edistynyt tässä pelissä, että... Ei, Rutto, mä en muista sitä mun Edwin's the Queen, Herko is the King. No what? I always rape. I always come. I always not. Why you not? Paavo Ohiliaani ihan oikeesti. Mä en jaksa editoida tommosen videoa. Kokeva. Damn it! Wait, I have stove gas. I am the best. Bro, who is under the table, bro? Minä aina tulen takaisin. Roope. No? I poop.
I sit myself. I sit myself. Skinniä. Fungus Se yrittää etsiä mut. Joo, mä kävin vähän off camera mining ja sit